Pieni tyttönen sirpin ottaa, larinetta, larinetta. Pieni tyttönen sirpin ottaa ja menee ruokoja leikkaamaan. Ja menee ruokoja leikkaamaan. Tiellä tulee häntä vastaan, larinetta, larinetta. Tiellä tulee häntä vastaan, neljä poikaa niin reipasta. Neljä poikaa niin reipasta. Mitä tekevät nämä pojat? Larinetta, larinetta. Mitä tekevät nämä pojat? Sen kertoo tää tarina. Sen kertoo tää tarina. Ensimmäinen on hieman ujo. Larinetta, larinetta. Ensimmäinen on hieman ujo, leuan alta hän kutittaa, leuan alta hän kutittaa. Toinen on hieman rohkeampi, larinetta, larinetta. Toinen on hieman rohkeampi, laittaa ruohikkoon makaamaan, laittaa ruohikkoon makaamaan. Kolmas vieläkin rohkeampi, larinetta, larinetta. Kolmas vieläkin rohkeampi, nostaa valkoista hametta, nostaa valkoista hametta. Mitä teki tuo neljäs poika, larinetta, larinetta. Mitä teki tuo neljäs poika, sit ei kerro tää tarina. Sit ei kerro tää tarina. Mitä opimme tarinasta? Larinetta, larinetta. Mitä opimme tarinasta? Et neljäs kolme on tolvanaa. Et neljäs kolme on tolvanaa. Mitä opimme tarinasta? Larinetta, larinetta. Mitä opimme tarinasta, et kaikki miehet on sikoja, et kaikki miehet on sikoja. Vielä opimme tarinasta, larinetta, larinetta. Vielä opimme tarinasta, et naiset rakastaa sikoja, et naiset rakastaa sikoja.